päivää täällä töistä. Niitähän on kyselty tarjouksia. Minäpä saatan tarjouksia nyt. Elikkä 35 euroa kun on tilaksen arvo. Siinä on muutama paketti sairoja, pientä sairoa. Sitten on koliattia on löytyy, kun täällä löytyy sitten magnoja. Kansa, nämä on käyttämättömiä. Ei hätää, näitä ei ole käyttämättömiä. Niitä lyhyen 35 euron tilaksi. Sitten siinä on kanssa popperia. Rapalata on vielä jotain vaappua. Sitten on noita aurinkolaseja. Tuommoisia laatuslaseja. Niin 35 ku, ja siinä on vielä siimojakki, jotta trilenne ja sufiksi, mutta kun pari pakettia. Mutta jotta kuitenkin laitetaan siitä poliettia ja vaappuja tai jotta, niin muista tullaan jotta mukana. 35 euron tilaukseen sitten tullaan. Tietysti niitä on kalamittatarra. Ja tästä hetkestä huomenna aamuun kello 9 asti niin kampanjakoodilla pottukoira. Eli sinne kampanjakoodikenttään, kun kirjoittaa pottukoira kun tillo, niin tullaan ilmaiset nuo toimituskulut. Se tarjous kestää tosiaan huomenna aamuun kello 9 asti tästä hetkestä, kun minä laitan videon linjalle. Että semmoisella tarjouksella jatketaan viikonloppua kohti ja näin nikket. Ei tässä tämän kummosempaa, että semmoisella koodilla saa sitten ilmaiset ne toimituskulut. Mutta lopetellaan näihin kuvia tulee.